No tää on aika perinteinen juttu, että ollaan kesä- ja hiihtolomaleirejä järjestetty Turussa ja tuntuu olevan tilausta näillä loma-aikoina niin tietyille perheille. Et tässä on tänä vuonna vähän reilu 60 muksua mukana ja kesäleireillä meillä on sitten vähän reilu puolet enemmän vielä. Että niin kauan kuin tilausta on, niin pyritään tarjoamaan sitä lapsille. Tässä on nyt tänä vuonna mukana tämmöinen mesäätiö ja TPS yhdessä järjestää sen mahdollisuuden, että vähävaraisetkin lapset pääsee mukaan. Kerrotko vähän tästä? Joo, mesäätiön ja HOPE-yhdistyksen kautta saatiin loistava mahdollisuus vähävaraisille perheille myös tarjota mahdollisuus tähän tämmöiseen liikuntamahdollisuuteen 3 päivän ajan. Ja saatiin sitä kautta tuommoinen reilu parikymmentä henkeä tähän mukaan ja mun mielestä tähän asti ainakin erittäin hedelmällisesti ollut yhteistyö näiden kahden tahon kanssa. Ohjaajat on Tepsi liigajoukkueen pelaajia. Miten pojat on ottanut homman vastaan, että pääsee tällaisen leirille mukaan? No kaikki nämä heittämä herra on kyllä todella hyviä lasten kanssa, että pystyvät pitämään hyvää järjestystä ja kuria, mutta sitten on koko ajan pilkes silmäkulmassa ja lapsilla on koko ajan hauskaa. Että katsotaan yksi päivä vielä jäljellä, että jaksaako ohjaajat loppuun asti. Millaista on olla ohjaajana täällä? No, on tää. Siis mukavaa hommaa tietty, kun pojat on innokkaana täällä aamusta iltaa painamassa, mutta totta kai tää on myös itselle vähän erilaista, mitä sit normiarki on. Mut kiva, täällä on ahkeroita pikkupoikia täällä pelailemassa, niin totta kai tää on myös itselle kivaa juttua, et ei tätä tietty muuten tekis. Mitä kaikkea te olette tässä nyt parin päivän aikana jo ehtinyt tehdä? No, pelailtu sählyä, jalkapalloa, käsipalloa, erilaisia leikkejä ja pelejä. Niin kuin, et paljon aikaa kuitenkin 9-3 ohjattu toimintaa, niin paljon kerkee kyllä tekemään.